Mukavaa maanantaita ja tervetuloa maanantai-klubiin. Tällä viikolla TPS:llä on edessä kahden ottelun viikko. Ensin torstaina 4.2. pelataan täällä HK-areenalla. Vastaan asettuu silloin Porin Ässät. Perjantaina sitten puolestaan suunnataan kohti Tamperetta ja siellä vastaan tulee sitten Tappara. Joukkueella on tänään vapaa päivä, mutta kaivataan me tuolta arkistojen kätköistä Kai Kunnaksen haastattelu. Ja täältähän löytyy tähtiä käytävältä. Kai Kunnas, mitä sä teet täällä Tepsimatsissa? Kuule, meillä on Yle Puheen kiekkokierros täällä ja sit mä toivoin, että ehkä mä pääsisin Danskämiin jonkun kivan kaa. Ja sä pääsit, mut kivasta mä en tiedä. Kyllä, olit sä mahtava. Tää oli mun elämän huippuhetkiä. Voi että, kiitos mun myöskin. Mut hei, sun elämän huippuhetki on myöskin ollut aikanaan täällä Turku-hallissa. Sä oot ollut ihan ensimmäisten joukossa täällä niinku ihan hommissa. Kyllä, mä opiskelin Turussa 82-90 ja silloinhan tää halli rakennettiin ja mä sain selostaa sen ekan matsin täällä TPS Saipa, missä Ari Vuori heitti sen ekan maalin. Mitä sä oot henkilökohtaisesti mieltä tällaisesta niin kuin fanikulttuurista Suomessa ja etenkin Turussa? Onko se sitä, mitä sen pitäisi parhaimmilla olla? No sanotaanko näin, että ylipäätänsä mä haluaisin, että suomalaiset tanssii enemmän, laulaa enemmän, nauraa enemmän, eikä niin välitä siitä, että tuleeko voitto vai tappio, vaan että tanssis, naurais ja laulais yhtä paljon, ollaan sitten ykkösiä tai kymmenensiä. Ja tämä ei ole vaan turkulainen ongelma, vaan mä luulen, että tämä on vähän yleinen semmoinen suomalainen ongelma. Et silloin kun pärjätään, silloin häkki on täynnä, silloin lauletaan, tanssitaan, mutta kun ollaan kuudensia, seitsemänsiä, niin et se on ehkä vähän semmoinen yleissuomalainen ilmiö, mutta myöskin turkulainen. Alright. Mä luulen, että tässä kohtaa me toivotetaan sulle hyvää iltaa ja toivotaan, että me löydetään muitakin, jotka näyttää siltä, että ne on pukeutuneet tamiksi niin kuin minä. Niin, kyllä mun täytyy sanoa, että sä oot kyllä tyylikkäämpi kuin tami. Toivotaan, että tami ottaa tämän kohteliaisuutena. Ei, tami kuuluu. Kuuleeko tami tämän? En mä tiedä. Se voi olla, mutta toivotaan, että ei. Toivotaan, että ei, koska sä oot kyllä vähän tyylikkäämpi kuin tami. Hei, kiitos paljon. Ihanaa, kun pääsit vieraksi. Voi kiitos. Tämän viikon torstaina on viikon ainoa kotipelipäivä, mutta sitäkin suurempaa ja mielenkiintoisempaa ohjelmaa on luvassa. Nimittäin kello 17.45 alkaa Rockwood Cornerissa tulisten siipien eli Wingsien syöntikilpailu. Ja sun tehtävä on osallistua mukaan, nimittäin 6 nopeinta osallistujaa valitaan tähän kilpailuun mukaan ja tehtävänä on siis syödä 12 erittäin tulista Wingsia mahdollisimman nopeasti. Palkinnot on huimat, joten kannattaa ehdottomasti ilmoittautua mukaan tai ainakin tulla vähän aikaisemmin matsiin, että tulla katsoa tuota kilpailua. Se alkaa siis varttia vaille 6. Ja ilmoittaudu tosiaan, laita sähköpostia tps@tps.fi osoitteeseen, että hei, haluan tulla syömään Wingsia kilpailuun, niin saat sit mukana, jos olet 6 ensimmäisen joukossa, jotka ilmoittautuu. Viikonloppuna risteiltiin TPS-risteilyllä ja ensinnäkin kiitos paljon kaikille risteilyllä mukana olleille. Oli ihan huikea meininki ja täällä Facebookissa kannattaa käydä katsoa kuvia tuolta risteilyltä. Ja aika moni kysyi tuolla somessa, että haluaisi nähdä nyt tuon Hunajata karaoken, jota oli laulamassa meidän ulkomaalaisvahvistukset, eli Kumeliauskas, Tallinder, Perriin sekä Paree. Ja laitetaan tähän loppuun suuren kysynnän vuoksi. Oikein mukavaa viikkoa! Do you know what you have to do? I gotta sing, I guess. I gotta sing, I guess, yeah. You got to. Can you sing? Probably the best singer on the whole boat. Is this like a challenge or something? Excuse me? Is this like a challenge or something? Oh, I heard there's a karaoke bar somewhere, somehow. So I'll be right there. Okay, everybody knows where to find you. The rest of the night. Yeah. Sit low and I blew up it. You promised, man, the king of karaoke. So, no music? Just. No music!